Terve. Morjesta, se olisi Tomska täällä. Mistä? MR Tomska. Ja Sakkeakka kuvaa ja mun puhelin soi. Ja toi tekee tuolla räksyttää. No. No, meipä tässä vähän puhuu jotakin. Anteeksi, tuosta puhelin tippu. No, mie tein Minecraftista video, mutta en oo saanut pistetty sitä YouTubeen. Ja no, Happy Wheelsistä ja CSS on tulossa ja GTAsta, jos meissä on tuo pleikkarin toimii, kun tuosta oikein siinä kun minä kuvasin se kanava-aloitusvideon, niin siinä se webbikamera ei oikein toiminut. Nyt Sakkeakki kuvaa vielä ihan pikku hetken. Joo, ja sitten tulee varmaan... Tuleeks minullekin toi Venom? Ei varmaan. Käypäs tässä nyt. Tylsää. Tiidididididididid. Tomskan puhelin soittaa. Joo.